Rankasalmelle. Bussissa on tunnelmaa. Mikä on tunnelma? Oikein hyvä. Täällä buutseja katsotaan. Buutseja? No niin, hieno homma. Niko on kuskina. Niko on Hankala. Kyllä. Hankala. Hankala. Kala tulee. Hankala salani. Kala. Mitä se on ollut? Hankala salani tuolla silmattomasta kaupungista. Vai kattos oli peisiin. Koppaa silmattomasta. Lari Benito. Tuolla se on. Keskuntelun. What's going on here? We're just taking a chill. Yeah, we chill. Oh. Is this Vietnamese style of chill? No, this is Finnish style. Oh, okay. I'm becoming Finnish. Ollaan siirrytty nuorten illoissa tällaiseen toimintaan tota. Mitäs mieltä sä oot tästä nuorten iltojen siirtymisestä tällaiseen toimintaan? Että no ihan kiva. Tehdään duunia. Tää on se meininki nykyaikana, että tehdas töihin. Kyllä, kyllä. Siis oikeesti mä oli, ette usko miten paljon vaikeampaa oli saada tää yksi. Terve! Täällä ollaan oltu Royalit nuorten kanssa konepäivillä TMK-tehtaalla Hankasalmella. Eilen saatiin pitää vielä nuorten iltaa täällä ja yöpyä ja viettää iltaa tosi mahtavissa puitteissa. Eikö ollut huippuviikonloppu? Joo. Kyllä.